tänään Bike World TV:n koja, jossa Ducatin Multistrada 1100S vuodelta 2008. Melko ristiriitainen tuttavuus. Perinteisiä Ducatimaisia ajo-ominaisuuksia. Iso ilmajäähdytteinen V2 toimii sieltä 3500 kilometrin yläpuolelta. Ajoasento oli, voisin kuvailla, ristiriitaiseksi. Multistrada ehkä tarkoittaa, että pyörä on tarkoitettu monille eri pinnoille ja ehkä ajoasento kuvastaa sitä samaa. Tanko on tämmöinen crossimainen suora, ja, mutta silti istutaan aika pystyssä ja korkealla, kuitenkin jalat kyykyssä. Vähän hassu tunne, antaa myös aika erikoisen ohjaustuntuman. Erittäin tyylikäs kuitenkin, yksityiskohtia löytyy, hiilikuitusuojia ja tuttua Ducatin designia. Hauska yksityiskohta on tuo kuomu, joka kääntyy, kuomun yläosa, joka kääntyy ratin mukana loppukatteen pysyessä paikallaan. Tää täytyy melkein kokeilla itse. Tämä laite, hiilikuituvaimentimet. Jos tätä vertaa vaikka Honda Cross Toureriin, niin ollaan pikkasen eri maailmassa. Kytkimet ja jarru on nestekäyttöisiä, aika jäykkä ja antaa omanlaisensa tuntuman. Erinomaista olivat jarrut, jotka on italialaista Brembon laatua. Sen kyllä huomasi. Pyörä kyykkää komeasti ja pysähtyy kuin seinään. Ei muuta kuin persoonallisia ajokokemuksia. Tervetuloa kokeilemaan.